No niin, terve taas kaikille. Nyt jatketaan jälleen pitkästä aikaa tämän Mazdan parissa. Ja tällä kertaa olisi tarkoitus nyt asennella tuonne uutta bensatankkia. Ja täällä on tosiaan jarruremppa nyt tällä hetkellä meneillään, mutta siihen odotellaan nyt lisää osia, niin siitä tulee sitten myöhemmin videota. Ja tässä on nyt tämä vanha tankki ja uusi tankki on tässä nyt ollut maalattuna jo jonkun aikaa. Mutta ensimmäiseksi, mitä nyt pitää tehdä, niin mulla on täällä nämä tankin pehmusteet. Niin mä katson tästä vanhasta tankista kohdat, niin kuin tossa näkyy nämä kohdat, että mihinkä mä liimaan nää tähän uuteen tankkiin. Sen jälkeen sitten, kun sitä on saatu liimailtua, niin sitten uusitaan bensaletkuja. Mä oon käynyt vähän ostamassa uutta bensaletkua, että saa uusia kaikki. Täällä oli tankille meneviä letkuja ja sitten tää bensaputki, täyttöputki on ostettu uusi ja sitten bensatankin korkki, kun sitä ei löytynyt tästä autosta alun perinkään. Tätä isointa bensaletkua ei valitettavasti löytynyt ollenkaan uutta mistään, niin mä putsasin tän sisältä ja päältä niin, että tämä kyllä menee tuolla vielä, kun ei tää vuoda mitenkään, tää on vaan vähän kovettunut, mutta eiköhän se siellä mene. Sitten tarvitaan vähän uusia klemmareita. Sitten mä kävin ostamassa vielä uuden bensan suodattimen. Täällä on vanha. Ja nämäkin letkut tähän suodattimeen uusi tai jotka menee moottorille. Ja sitten täällä on tämä uusi bensatankin koho. Ja tuolla on vanha sitten tuossa laatikossa vielä. Niin tämä uusi ei tosiaan toiminut ihan toivotulla tavalla. Onhan tämä nyt paljon puhtaampi ja tuo suoratinkin tuossa suorastaan kiiltää verrattuna tuohon vanhaan. Niin tää ei kummiskaan näyttänyt sitä bensan tasoa. Mutta mä nyt pistän kumminkin tämän tonne ainakin väliaikaisesti. Tätä oli aika vaikea löytää tätä osaa mistään, joten jos keltään löytyy, joka katsoo näitä videoita, niin saa ehdottomasti ottaa yhteyttä. Että tällaista etetään uutta. Sitten täällä on tämä tiiviste, joka menee siis tänne bensaluukun kohtaan. Tää vanha käy vielä ihan hyvin tänne. Tää ei ole mitenkään liikaa kovettunut, se menee sinne vielä hyvin. No niin, eli nyt on tämä uusi tankki valmisteltu. Mä pistin tähän nämä uudet huoppapalat tänne näin kiinni, liimasin ne. Sitten koho on tossa kiinni ja höyryjen poistoputki. Sitten nämä, jotka menee täyttöputkeen, nämä molemmat on nyt tässä kiinni. Tätä saa vielä käänneltyä sitten tarpeen mukaan. Sitten on vielä kiristetty. Mutta tässä nyt tuli vähän lisää ongelmia tosiaan vastaan. Nimittäin tää itse auto nyt näytti vähän lisää sitä, että kuinka ruosteessa se oikeasti on. Meinaa tuolta oli sisäpuoleen helmat nyt aivan niin ruosteessa, että tonne ei kyllä tankkia kehtaa laittaa kiinni, koska se olisi sitten siellä aivan edessä. Sitten kun niitä sisäpuoleen helmoja sieltä korjaa, niin tää tankin kiinnitys nyt jää vasta aivan viimeisiksi hommiksi, koska tuolta sisäpuolelta tosiaan paljastui lisää ruostetta, joka on pakko paikata. Niin tosiaan tää bensatankki saa jäädä nyt tänne takakonttiin hetkeksi odottamaan vielä sitä vuoraansa. Sillä tällä kertaa sitä ei nyt päästäkään sittenkään kiinnittämään. Mutta tää on nyt valmisteltu kumminkin, että sitten kun peltityöt on saatu valmiiksi, niin sitten saa tämän kiinnittää saman tien. Ei ole muuta kuin ruuvit kiinni ja bensaa tankkiin ja hanaa. Mutta nyt tosiaan pitää aloitella näitä peltitöitä. Ja mä oon niitä tosiaan vähän jo aloitellutkin täältä vasemmalta puolelta. Ja tänne mä oon leikannut tämmösen kolon, että tästä mä leikkasin nyt kaikki ruosteet pois ja tässä on tämmönen pieni soiro tehtynä, joka lähtee tästä ihan näin irti. Mutta tosiaan tämä on nyt tässä leikattu ruosteet ja tää soiro on tähän tehty jo valmiiksi. Mutta tosiaan sitten kun tää soiro saadaan tähän hitsattua kiinni myöhemmin, niin sen jälkeen aletaan sitten kiinnittämään tätä isompaa paikkaa tähän, joka siis tulee tähän näin. Ja se sopii siihen aivan täydellisesti tällä hetkellä.
Ja tosiaan tarkoitus olisi tänne rakoihin minimoida se kaiken kitin määrä, mitä tänne pitää laittaa. Ja ihan sitä varten mä oon tänne tehnyt nämä pokkaukset. Ja tällä tavalla nyt pitäisi tehdä oikeakin puoli. Ja eiköhän aloitella nyt sillä, että irrotetaan kokonaan puskuri ja sen jälkeen aloitetaan sitten oikealta puolelta leikkomaan lokaria irti. Ja sen jälkeen tekemään oikealle puolelle paikkoja. No niin, nyt on otettu puskuri alas kiinnikkeistään. Ja lähti tosi hyvin. Täältä kaikki kiinnikkeet pysyi nämä muovikiinnikkeet ehjänä. Onneksi ei mennyt mitään särki. Ja sitten tältä puolelta nämä kiinnikkeiden kohdat, mihin ruuvataan toi, niin tää ylempi on vähän rapsakampi, mutta tämä on vielä ihan niinku ihan kunnossa, että näille tuskin tarvii tehdä mitään. No, täältä alhaalta, täältä olikin sitten vähän tällainen häijympi, että tänne tarvii paikkaa. Siinä on oikein semmonen reikä. Mutta sitten toinen puoli oli aivan kauhea. Niin kuin täältä näkee, niin tällainen. No, onneksi tähän on varauduttu. Meinaa siinä kaaripalassa, niin se ulottuu aivan tänne asti. Joten ei tarvi kuin leikkoa täältä näin pois ja pistää uutta kaarta siihen ja hitsata kiinni. Ja suurin osa kumminkin sitten siitä alueesta, joka tähän pitää hitsata näihin kiinnikkeiden kohtiin, niin ne jää onneksi tänne puskurin alle. Elikkäs tässä on nyt sitten tää idea niin kuin näin lyhyesti, että mitenkä mä aion tehdä tähän tämän paikan. Eli mä otin ton Glockerhomin korjauspalan ja mä pidin sitä tässä päällä, niin kuin se pitäisi tähän tullakin. Sen jälkeen mä sitten piirsin tussilla ääriviivat tänne näin siitä. Ja sitten siitä suunnilleen sentti tänne oikealle päin, niin mä tein tuohon rälläkällä alun. Ja sitten mä vedän loppuun noi rajat niinku tällä pistosahalla. Ja sitten kun mä saan tämän leikattua irti, niin tää sentin tyhjä alue, mikä tähän jää, niin tähän tuloo sitten tällä pokkauskoneella. Tehdään semmonen pokkaus tuohon. Niin, että sitten kun se korjauspelti tähän tuloo, niin se painuu ns. Sellaiseen syvennykseen, niin että se on sitten helppo siihen hitsata ja sitä on helppo pitää paikallaan, kun se hitsaa. Ja kittaamistakin jää puolet sitten vähemmän. Eli tosiaan syyt, miksi mä käytän mieluummin tätä pistosahaa kuin rälläkkää, niin ensimmäisenä on se, että tää ei kipinöi läheskään niin paljon, ja tää ei lämpene läheskään niin paljon, niin vältetään se, että tää pelti alkaa taipumaan sen lämmön johdosta. Ja tää on kaiken lisäksi paljon tarkempi. Joten tää on mun mielestä tähän peltitöihin paljon, paljon parempi kuin rälläkkä. Mutta eiköhän aloita. Elikkäs, nyt olisi saatu leikattua koko kaari irti. Ja se näyttää nyt kutakuinkin tältä. Ja tosiaan tää siis on leikattu tarkoituksella näin, että tässä on tämä suunnilleen sentin tila nyt, mihinkä saa sillä pokkauskoneella tehdä sen pokkauksen.
Ja täällä on kans sitten yksi pieni reikä täältä paljastu, mitä pitää vähän erikseen vielä paikkailla. Ja täällä on jotain ihan pientä vielä, mistä saattaa näkyä läpi. Mutta suurimmassa osakseen tämä tulo on nyt kokonaan kiinni tämä uusi kaaripala tästä. Elikkäs mä tuin tätä uutta kaarta tähän nyt vähän sen paikoilleen. Niin tässä on nyt kutakuinkin, että mitenkä tää kaari tuloo tähän kiinni. Eli täältä reunoista, joka paikasta ympäriinsä, niin tuloo pokkaus. Ja sieltä täpeillä kiinni. Ja sitten täältä kynnyksestä tietysti kans pitää hitsata ihan kunnolla kiinni. Ja tänne päin kanssa saa laittaa ihan pientä paikkaa. Ei kovin suurta, mutta näillä jatketaan. Pistosaha.